Mutta hidasta video. Nyt meni video myöhemmin.
Kuun. Mahtaa olla Mr. Huusko se ensimmäinen tällainen isompi live-esiintyminen ja soolot menee noin mallikkaasti, niin aplodit sille. Kyllä näin. Kyllä jammailla vähän rock and roll biisiä tässä UFO:ta. Missä Riku on? Riku on kännissä! Hyvä. Joo, hyvä.
I want you to do this to me in a cage.
tässä, että tämä on rock and roll keikka. G. G. Ja sitten C ja D. We'll be right back.
hässäkät on sees. Thank you.
niin vielä Eki lupas yhden biisin, johon hän pyytää vierailijan laulajan. Aika. Missä liikkuu Eikin paljon onnea biisi? Matilta. Niin, missä liikkuu? Paljon onnea on, paljon onnea on, paljon onnea. Thank you.